Moi. Anteeksi, mä oon myöhässä. Jotenkin vaan enää lähtenyt. Mitä? Tiedätkö sä, toi kuohuu ihan vain just sen takia, koska se juokset tänne niin lujaa ja sitten molekyylit silleen sekoaa. Ja... Varmaan. Ei, ootko muuten ikinä katsoa näitä muukin eri tarjontoja täällä? Ei, mitä siinä on? Joo, täällä on niinku kaikkea supermielenkiintoista, mitä voi niinku olla.